uusi trendi. Sekoitetaan karkkeja. Näitä. Mitä saa normaalista siitä uudesta, ainakin siitä uudesta Tampereen? Joo. Lielahden. Ja, Tänne mikä se on? ja Ratinan normaalista kyllä mun mielestä. Joo. Normaali. Tuoksuupa erikoiselta. Se on niinku semmonen hyvä. Näyttää tältä. Näyttää tältä. Toivottavasti me ei saada häntävirusta, kun meillä on koskettu meidän käsikakkialle. Joo, mä testaan. Miksi se on keltainen? Voit tästä nyt tätä Hyvä. korvavaikkua. Oh my god, tulee joku korvavaikku-ongelma. Hyvä. Seuraavaksi nää noin oikeesti. Täällä on tää 100. Hei. Miten laittaa nää takas? Menkää kattoo meidän... Jos se nyt laittautu tänne YouTubeen, jos YouTube antoi, niin meidän ostosten esittely. Joo. Bye! Ei vielä! Ai vielä bye. Oota. Mä en nyt sekoita vielä. Mä aion sekoittaa vielä nää. Ja abraga. Ei se tippulaa! No, toi niin säälittävä. Ei sun pingviini on maassa! Saatte nähdä sekunnin päästä, että miltä toi näyttää. Abracadabra. Ja kun hyvin tää sekoittuu, tästä tuli tää väri. Joo. Ja mä syön sen. Jee. Ja täällä on muuten 100. Ihanaa. Onneksi me ollaan täällä katoksessa tai tässä kiipeilyliukumäki-telineen alla. Joo. Elosta. Joo, thanks, bye.